Terve YouTube, se on Ilajuh täällä. Ja ei ole vähän aikaa nähty, ei, joo. Tää on taas, tää kaikki sanoo tän, kaikki tekee tän ja kaikki sanoo tänkin, että mulla on syy, miksi mä en oo tehnyt videoita, mutta siis niinku otsikosta huomaatte ja jos seuraatte Scopea, niin esim. Mä oon sille tehnyt nyt, leikkaan sen videoita ja tässä videossa käsitellään sitä, että miten mä teen sen ja niinku näin ja kaikkea editointiin liittyvää. Mutta muutenkin, kun mä oon tehnyt sitä näitä työprojekteja, oon tehnyt kaiken näköistä kopterin lentänyt ja näin. Ja Ilari on vielä mukana, ei siinä, se vaan on nyt ajamassa ja mä tulin just ajamassa, kävin just suihkussa ja näin. Mutta tosiaan setupi on vähän muuttunut ja tosiaan, joo, mä nopein näytän tämän setupin, mitä tässä on tullut. Ja tosiaan tää on nyt ihan sotkus tää pöytä, koska mä oon just tullut reissusta, mutta mennään katsomaan. Joo, nopea setupin katsaus. No. Näppiksenä Logitekki, langaton ja tosiaan hiiri on tällä hetkellä täys ihan surkee, koska mun tää Logitekin langaton, niin tätä on näppytetty niin paljon, että tää ei enää meinaa palautu kunnolla. Ja tosiaan tässä nyt on kiertänyt vähän kaiken näköistä, tässä on Bluetooth-kuuloketta ja GoProta ja koulut alkaa, niin kaikkea, tässä on nyt koulu, kaikki hommat ihan sekaisin ja Lead Gamingin pelituoli. Ja green screen tossa takana. Editoinnin eka vaihe on se, että korkata vanillakola, se on paras. Niin editointi alkaa täältä. Ihan ensimmäisenä Scope heittää omalta koneeltaan tiedostot driveen, josta mä en sitten lataa mun itelle koneelle. Sitten kun tiedostot mä oon ladannut, mä vaan Vegasin. Mä lähdetään siirtelemään näitä tiedostoja sinne. Tässä mä oon tehnyt tänne ekana mun ladattuihin tiedostoihin. Mä oon ekana tehnyt Scope-kansion, jonne mä sitten järjestän nää kansioittain. Google pistää automaattisesti nämä WinRAR-tiedostoihin, eli mun täytyy purkaa nämä aina tänne. Eli mitä tää purkaminen tarkoittaa? Eli jos sulla on iso tiedosto, Google pakkaa sen pienempään tiedostoon, eli WinRAR-tiedostoon, jolloin sulla on sitä nopeampi ladata. Sitten kun sä purat sen, niin se avaa, nämä tulee tämmöisinä perustiedostoina. Sitten kun mä oon kaikki tiedostot saanut ladattua, mä heitän ne suoraan Sony Vegasiin. Sitten kun ne on Vegasissa, mä tsiikan, että täällä on kaikki klipit. Mitä ei oo, niin mä lataan ne vielä kerran täältä, että varmasti se on kaikki. Ensimmäisenä mä katson tiedostot tietenkin läpi, mitä siellä on luvassa, ja Scope kertoo, minkälaista video se haluaa, että millä tavalla mä näitä leikkelen. Kun mä oon kattonut nää läpi, niin mä etin sieltä sen kohan, mistä olisi hyvä tehdä intro. Eli mihin tämä kohta olisi hyvä pistää. Ja sitten mä alan sitä työ. On niinkin yksinkertainen asia, että esitään joku hien siisti kohta. Sitten tässä on tää Chroma Key, eli me mennään Video FX, Chroma Key. Täällä mulla on jo template, mitä mä oon käyttänyt monia vuosia. Green screen räikeä. Eli tolla mä saan sen suoraan. Täällä on omat säädökset jo valmiin. Sitten mä vaan, sen jälkeen mä vaan trackkään tän dropin kohille. Ekana, kun mä oon saanut tän intron tehty, sitten mä alan heittelee näitä klippejä yksi kerrallaan tänne. Vaikka monet tekee silleen, että ne heittää kaikki suoraan, leikkaa niinku turhan pois, sitten ne vielä se tekee sen karsii, sitten ne tekee efektiin jne. Mut mä teen niin, että mä heittelen yksi kerrallaan. Ja sitten esim. Mä karsin tästä eka kaiken turhaa, sen jälkeen mä vielä otan kaiken turhan, tai semmosen niinku, että mitä ei välttämättä tarvi. Ja yritän tiivistää se mahdollisimman pieneen osaan. Eli jos mä otan vaikka tossa olisi turha, mä otan ton pois, ja sitten meillä olisi enää vaikka tällainen pätkä. Ja sitten mä vielä sieltä otan vaikka tommosen kohan pois ja poistan. Eli mä yritän tehdä sit mahdollisimman tiiviin ja ytimekkään ja nopean tällaisen klipin. Ja jos joku ihmettelee mitä musiikkia mä käytän, niin mä käytän tosiaan Epidemic Soundista näitä biisejä, mitä täältä löytyy. Joo, tosiaan mulla oli hetki tossa, että mä en kuvannut ollenkaan, koska uppoutu vahingossa tähän editointiin. En huomannut, että aika kulunut nopeasti. Mutta jos te ihmettelette, miksi mulla on markkereita tässä, niin mä saan sillä synkattua tota musiikkia. Mulla soi tässä musiikki, niin mä musiikin tahtiin, tässä pro-tippi, tää on oikeesti tosi hyvä tippi, että jos te haluatte niinku jonkun synkkaa, kattokaa nyt vaikka tää. Se sille vaihtuu kuva aina niinku basson kohdalla tai jonkun rummun kohdalla tai jne. Niin, meikä pistää vaan näin pyörii, ja sitten mä painan M, ainakin Sony Vegasissa M:stä tulee tommonen markkeri. Vaikka video pyörii ja painaa M, se tulee silti, eli ei tarvi pysähtyä. Ah.
sä vaan pistät menee, sitten musan tahtiin vaan painelet M, niin sitten se pistää sulle markkerit, johon sun on helppo trackkää sitten semmoista, niinku aina uusi klippi, niin sitä mä oon käyttänyt tässä. Toi on ihan hyvä tippi, mutta on vähän ihmisestä, että miten sulla on tuota kuulokorvaa tai niinku, että... Joo, eli nyt mä oon editoinut tässä runsaat 2 tuntia ja video on aika hyvällä mallilla. Tässä kohtaa videota, jättäkää jotain kysymyksiä editointiin liittyen tai jotain, jos te haluatte, että mä opetan jonkun homman, koska mulla kuitenkin on tätä taitoa aika paljon tämmöiseen perusleikkaukseen ja joihinkin vähän niinku tämmöiseen after effect-mäisiin efekteihinkin löytyy sitten taitoa. Eli jos te vaan haluatte jotain ja jos teillä on jotain kysymyksiä, jättäkää tonne, mä sitten vastailen ensi videossa, mutta jatketaan editointia. Joo, eli nyt tähän tuli tämmönen kohta, kun Scope on ajanut ja se kertoo siitä ja sitten se sanoo, että törmäsin pari kertaa niihin renkaisiin ja se on aikaisemmin jo täällä videossa, mutta mä ajattelin tähän tehdä sitten tämmösen to be continued memen. Ainakin suuri osa varmaan tietää, mikä meme mitä on tai että on nähnyt jossain, niin mä nopeasti näytän, miten tää tehdään. Eli mulla nyt on ladattuna nää valmiina tänne, kun toi vaan asetaan tohon alakuun. Se tää pitää vaihtaa, koska muuten te ette saa sitä tuohon alakuun. Vaihdatte sen sit oikeeksi. Oho, jos teille käy noin, niin te olette täällä. Eli tämä markkeri, niin se vaan poistatte tuo ensimmäisen siinä tapauksessa, niin se on pantu. Sitten mulla on täällä tämä oranssi. Se tässä vaan lasketaan opacity ja sen verran, että se näyttää sille hyvältä. No tässä nyt tulee semmonen kelaus. Tässä oranssissa sama homma, eli niin kuin näette tänne ja tälle, niin tästä vaihdatte vaan tämän oikeaksi. Ja vaan opacity sen verran, että siihen tulee tämä. Sitten mulla on täällä tää musiikki. Noin, te ootte tehnyt to be continued meme. Monet ihmettelee varmaan sitä, tai haluaisi tietää, miten tämmönen tehdään. Tällainen. Tommonen. Missä se menee? Tuolle. Eli siihen mä käytän nykyään, koska tää on nopeampi. Eli joka vettä ne transitions, the gradient wipe, sitten tää linear right, left. Sitten sä vaan heität sen tähän videoon ja sitten sä voit tosta sitä lyhentää ja pidentää ja semmonen. Tää on vähän turhan pitkä. Se on hyvä, että se on tommonen 0.20. Ja tämmönen ääni. Tommonen whoosh. Se löytyy että tällaiselle sivulle kuin freesound.org. Kirjoitatte whoosh. Te vaan haette ja se on tässä heti. Ne vaan pitää kirjautua tänne ilmanen käyttäjä ja ladata se. No niin, ja nyt alkaa video olla niinku pulukassa. Tosiaan tästä tuli tällä kertaa uusi trackine projekti, koska siis joskus näitä on mulla ollut jopa 30 trackia, mutta nää on tämmöstä perusleikkausta ja jotain tekstin laittoa. Mulla on täällä teksteissä jo valmiina tämmönen template, minkä mä ite teen, eli mä vaan heitän sen tohon ja tää tulee tänne. Sitten mä vaan trackkään sen tohon kohilleen, tohon noin. Ja sitten se on tossa, eli mä oon tehnyt tämmösen templatein tänne valmiiksi, koska sitten tää on vaan nopea heittää. Ja sitten me liitetään vielä viimeiset, eli me laitetaan mainostuspalakkia. Pariin paikkaan. No niin, eli nyt toi projekti on aika lailla valmis. Mä vielä kysyn Scopelta pari asiaa, että onks ne sen mielestä ok. Ja sitten mä torrendaan, laitan driveen, Scope lataa sen itelleen, kattoo vielä läpi. Ja lataa YouTubeen. Eli tällainen oli tää projekti. Ja jos teille herää kysymyksiä näistä editointihommista, niin kysykää ihmeessä kommenteissa. Mä pyrin vastaa sitten ensi videossa kaikkiin, jos niitä tulee. Ja jos te haluatte, että mä opetan teille jotain tiettyjä editointikikkoja tai haluatte jotain tippejä, niin mä voin kyllä sit niinku näyttää teille kaiken näköistä. Koska mä nyt kuitenkin osaan sen verran jo. Ja sitten tämmöisissä projekteissa just niinku ei tarvi muuta editoja muuta kuin tällaista perusleikkausta ja osaa tämmöstä pientää hommaa, mutta kun Scope säästää siinä kuitenkin paljon, että joku toinen leikkaa sen, kun että se itse leikkaisi, koska sillä menee oikeasti, niin kuin mullakin meni tähän monta tuntia. Niin. Ja siis tää oli yllättävän lyhyt projekti tää ja näin. Mutta me lopetellaan tää video tähän, muistakaa tilata kanava ja
Juu, ei siinä näkyillä. Se on moro.